No niin. Ja tää tarina jatku, niin. Tää osa 2, niin. Ei se mitään. Mennään taas ulos. Olla ehkä jonkun mielestä vammaisia, mut ainakin mun mielestä me ollaan just pro-tyyppejä. Joo, ei se mitään. Mennään taas Alepoon. Ei mennäänkö? Mennään. Mennään tältä. Tai en mä tiedä mennäänkö Ale. Vois. Ei mennä. Juosta talon ympäri pari kertaa. Joo, mennään vaan joo, just näin. Joo, mennään Albertin rapulle. Ei, meillä kestää, ei. Joo. Meillä kestää tää puoli tuntia. Ei, mitä teet? Mennään P-hän. Eihän. Noniin, tässä mä olen. Ja tässä mä olen. Lari, onks vähän helppoa käyttää peiliä? Olisiko vähän helppoa käyttää peiliä? En mä tiedä. Kato mun silmälasta just hyvin, eiks niin? No niin, sitten nämä shortsit ja kengät ja tämä paita. Shortsit, joo. Mä sain uudet shortsit, koska toi Aleksi. Valve lainasi. Niin, joo. Meidän maratonia varten. Joo, mut ihan sama. Ja vittu täällä on. Vittu tää kännessä on. Katos nyt. Loistava musa. Mennään, mä vastaan. Hei! Tää on osa 2. Tää on ihan... Mennään. Mut siis... Vastaa! Vittu, mitä mä sanon? Vittu mihin mä lähden? Mitä mä sanon? Алло, No niin. я сейчас в магазине. Потому что Эл мне должен, чтобы зарядки не было. Эл мне должен, чтобы зарядки не было. Хорошо, пока. Да, сейчас мы уже уйдем. Хорошо. Ладно. Хорошо, пока. Да, пока. Хорошо, пока. Vittu ku kesti. Mä ois syönyt jo kilahvin paska vittu. Helvetti. Tulepas nyt tänne. Se mitä? Vittu ole! Kerro. Vittu mitä kestää, mennään. Jatkuus. No niin. Niin. Loistaa jäbä. Pikkulenkki. Pikkulenkki. Mut siis joo, viikon päästä tulee osa 3. Niin, kyllä. Joo, ja kaikki siis tulee Facebookiin. Silloin Ihan lähtee kaikki. lyö, kun meillä ei pääse. Joo. No niin, silloin lähtee vielä hulma tää. Mihin marketti? Niin. Ei se mitään. Aurinko, lumi. Ja mulla on hyvä muna. Ja mulla on kuva aurinkolasti. Ja mennään Kuva. Kuva. Kuva! Mennään sittenkin Alepaan vittu. Sieltä tuli 7. vielä. Vittu. Ja ei oo kyllä... Ale. Ei oo niin kylmä ku... Oli tosta 10 minuuttia sitten. Täällä on helvetti kuuma. Ei oo kyllä kuuma, mutta siellä on kylmä. No niin, koska me ollaan kuumia. Hoo! Sieltä tulee dösäkki. Dösä! Niin, Takas. Wow! Auta! Perään! Täällä on tokea joku Jesse. No niin, mennään. Loistavaa. Ja taas Alepa. Joo. Ollaan Alepas taas. Moro. Se on kato kevättä ilmassa. Ei mitään. Joo, Big Mamma. Just hyvä, Big Mamma. Täällä on tämmösiä. Joo, ei se mitään.
Tällaisia paskoja juttui. Mut hei, annaks sun rahaa? Oh. Aiotko ostaa tää? Joo, perus. Nyt oli mulla kauheasti rahaa. Vittu, tää kestää 6 minä, helvetti. No, tääkin kasee. Meidän ostokset taas on 2. Joo, Vaikka me... mulla ei ole edes rahaa kaupassa. Mulla on 30. Albertina, Albertina. Mulla on paras. Ei, täällä on yli euro. Ei vitsi, Mulla mikä on pellu. 25. Mut ei se mitään. Mut siis joo. Hän on jo toisen kerran. Niin et jos oot homo, niin älä kato. Panunkos. Ja Paula. Ja tämä on Jumalan jogurtti. Oho, sori. Ihan oikeesti. Joo, sori. Sanomista jälkeen valmistaa. Meno.